Alkuun. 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 Paitsi mun ystävist on tullut kuuluisia ja vihamiehis vielä kuuluisampiin. Ei ketään enää kiinnosta, kuka on paras MC, vaan miten näis tarrois selvii. Ja Rugeri muutenkin suurempi kuin hippo. Pahempi kuin darrat, illu tai liskot. Sä voit leikki Orveliin. Mä räpään coolface päälle ja pysyn räppäreen. Kiitti kiva moido. Ja kun puhallaan sun kynttilät, sä tiedät mitä toivon. Isot puheet on saatteissa, mut ootte lampaita susien vaatteissa. Ruger Hauer on alkuma pelkäis iso paha sutta. Visios on yks iso mutta, kun kolme sivariin tarttuu niinkusti ja pitää sorniin niinku nois mutka. Ja kuka pelkäis iso paha sutta, en osaa siihen vastata mutta, jos pidät turpas kiin 4 minuuttia, niin mä puhallan sun himas nuriin.